Mutta tarinan pointti on se, että uni on meille aivan äärimmäisen tärkeä. Vaalikaa sitä, tehkää sen asian eteen töitä, niin kuin mäkin teen. Ja jättäkää ne saunakaljat pois. Se 1-2 saunakaljaa, se heikentää sitä teidän unenlaatua aivan äärettömästi. Huolehtikaa, että teillä on puhtaat petikamppeet. Välttäkää sinivalua, TikTokia muun muassa, scrollaamista ja tuommoista leffojen kattelua. Ja vinkkinä vaan semmoisille ihmisille, että jos teistä tuntuu, että teillä on tämmöisiä, että te saatatte olla 2 päivää nukkumatta töissä ja teitä ei edes väsytä, niin en sano, että välttämättä kyse on tästä kyseisestä 4-kirjaimisesta taudista tai oireesta, miksi sitä nyt sanotaan, mutta niin kannattaa ihan oikeasti mennä tollaselle niin sanotusti unilääkärille, että unohtakaa tällaiset niinku yleislääkärit ja